Rallivideoiden historia kirjoitettiin 80-luvun alussa, kun A-markkinointi aloitti rallivalokuvauksen lisäksi rallien videoinnit. Homma sai alkunsa muutaman rallifilmeille kuvanneen rallikatsojan materiaaleista yhdistettyjen videokoosteiden myynnillä. Näille koosteille kerättiin äänettömien kaitafilmien ajoista alkaen ulosajoja. Otokset olivat filmimateriaalin kalleudesta johtuen lyhyitä. Kaikkiaan koosteita tehtiin 4 kappaletta ja niiden nimeksi tuli kotimaisia ralleja osa 1-4. Vuoden 1985 lopulla rallien kuvaus ammattilaistui GTV Oy:n perustamisen myötä. Ralleja kierrettiin useimmiten 4-5 kamerayksikön voimalla ja rallikaatoja tarttui nauhoille niin, että niistä tehtiin maailman ensimmäinen rallikaatovideo, jonka nimeksi tuli lyhyesti ja ytimekkäästi Crash. Heti sarjan aloitusnumeroon GTV asensi tiettävästi ensimmäisen in-car-kameran autoon, jonka kuvauksia näitte intro-osuudesta. Joop syntyi GTVn omien ralliyhteyksien pohjalta. Muun muassa Ruotsin Stig Andervang entisenä Ford-tallikuljettajana oli kuvannut paljon sikäläisiä ralleja. Yhteistyö aloitettiin GTV Oy:n editoidessa Andervangin aineiston ja aloittaessa niiden markkinoinnin Suomessa nimellä Hio. Andervang puolestaan perusti Ruotsin GTV Sweden. Yhteistyö kantoi lisää hedelmää, kun alettiin julkaista yhteispohjoismaista rallikaatokoostetta nimeltä Two Fast Drivers. Näillä nauhoilla pelin henki oli se, että kumpikin osapuoli keräsi tahoillaan rallikaatoja ja kauden päätteeksi kerran vuodessa ynnättiin saldot yhteen. Rallikaatomaaottelun voitti se maa, jonka kuskit saivat enemmän autoja nurin. Two Fast Drivers koosteita ilmestyi Suomessa 10 kappaletta ja Ruotsissa 14. Tilastokahto tuli, ettei tää autourheilu tämän väli tämmöstä, mutta kyllä mä oon tätä vähän odotellut.
sinne vaan. Perään vaan sinne. Oli aika sirri. Ei, no kun mä koitin oikosta. Ykkösellä mentiin ainakin kerran vähän kiikunkaa, kun mistä se tilanne mahtoi johtua. Muistatko maalipäin paikkaa? Joo, muistan oikein hyvin kyllä se sen verran kiikunkaa kuin oli. Että 7-vaihteinen vaihelaatikko tuotti vähän alkuunsa ongelmia ja mä missasin ihan täysin vaihteen. Mulla ei ollut mitään vaihetta päällä. Ennen kuin mä sitten löysin jotain sinne, että sai taas lähteä vähän eteenpäin, niin se oli aika lähellä.